kolmas päivä. Puhkesi ensimmäiset kukkaa ja nyt Marskin syntymäpäivänä 4.6. melkein kaikki, että onko tuolla enää yksi tai kaksi nupulla. Tillipionit kukkii loistavasti. Tämä on tuohon napaan asti, melkein munaskuihin asti. Hevosen paskaa tuohon tuli viime vuonna pantua ja niin kuin näette, niin loistava kukinta. Ollaan yhteyksissä piha- ja puutarhatöissä talonmiespalvelu atgmail.com. Homma kun homma hoituu, kun niin sovitaan yhteisen aikataulun. Se on moro, kaunista kesää.